Tehtaiden koneet ja laitteet aiheuttavat vuosittain vakavia työtapaturmia. Tämä animaatio käsittelee tuotantolaitoksessa sattunutta onnettomuutta, jossa siivooja puristui käynnissä olevan kuljettimen sisään. Yövuorossa olleen siivoojan tehtävänä oli pestä kuljettimet ulko- ja sisäpuolella. Letkun suutin putosi liikkuvan hihnan väliin. Siivoja kurotti nostamaan suutinta vaistomaisesti, konetta sammuttamatta. Kumihanska takertui hihnaan ja käsi ajautui päätyrullan ja hihnan väliseen nieluun. Siivoja puristui kuljettimen rakenteita vasten. Paras keino ennaltaehkäistä vastaavia onnettomuuksia ja parantaa työturvallisuutta on ensin kartoittaa työpaikan riskit. Riskejä pystytään vähentämään seuraavilla toimenpiteillä. Ulottuminen koneen liikkuviin osiin on estettävä. Automatisoi vaaralliset työvaiheet, jottei koneen vaara-alueella tarvitse työskennellä. Hätäseispainikkeet on sijoitettava näkyville ja helposti saavutettaville paikoille. Pitkissä konelinjastoissa voidaan käyttää koko koneen mittaista hätäpysäytinvaijeria. Kone voidaan suojata myös turvajärjestelmällä, joka pysäyttää koneen automaattisesti ennen vaara-alueelle ehtimistä. Työnantajan vastuulla on kouluttaa työntekijät käyttämään ja huoltamaan koneita turvallisesti. Häiriötilanteita varten on oltava selkeät säännöt ja toimintatavat. Jos yksin työskentely on riskiarvioinnin perusteella sallittua, tulee varmistaa mahdollisuus avun hälyttämiseen. Kone on aina tehtävä turvalliseksi ennen huoltoa tai häiriön purkua. Energialähteet on lukittava vahinkokäynnistyksen estämiseksi. Koekäynnistä kone ja varmista se turvalliseksi ennen vaara-alueelle menemistä. Älä koskaan mene tai aseta itseäsi vaara-alueelle, jossa voit takertua, puristua tai leikkautua. Varmista työn turvallisuus aina ennen työhön ryhtymistä. Näin pääsemme terveinä töistä kotiin joka päivä.